Hello taas. Tää on niin käsittämätön tarina. Mulla on joskus aikoinaan ehdotettu tätä itse asiassa. Mä oon siitä asti niinku varmaan joku vuoden. Tää on joskus ihan tän kanavan, kun mä aloin tekee niitä ihan ekoja videoita, kun mulla ei ollut edes kunnon koneetta eikä editointiohjelmaa, niin mulle joku ehdotti tätä, kun mä aloin tekee näitä tän tyyppisiä. Ja mä oon siitä asti mennyt tehdä tästä aina videon. Mutta tää on vaan niin hullu keissi, että mulla on mennyt oikeesti yli vuosi niin kunnolla ymmärtää, että mitä vittua tässä on tapahtunut. Ei tää nyt loppupeleissä niin, mut siis mä kerron tän vähän erillä tavalla kuin yleensä. Että yleensähän mä aloitan sieltä murhaajan taustasta ja tälleen, mutta tää on vähän erilainen niin kuin mä sanoin. Ajattelin, että mä teen tän nyt vähän, aloitan tän vähän erillä tavalla. 11. marraskuuta 1988 poliisi saa ilmoituksen. Tällainen sosiaalityöntekijä ei saa yhteyttä sellaiseen mieheen kuin Albert Montoya. Alberto Montoya. Tämä Alberto oli vakavasti skitsofreeninen. Hän oli myös kehitysvammainen. Ja hänellä oli tämmöinen tiivis suhde niin kuin sosiaalityöntekijään, että hän kävi säännöllisin väliajoin tapaamassa sosiaalityöntekijää. Tämä Alberto asuu asuntolassa, mikä on tarkoitettu tällaisille henkisesti vakavasti vammaisille ja niin kuin apua tarvitseville ihmisille. Tämä Alberto ei sitten yhtenä päivänä enää saavu näihin tämän sosiaalityöntekijän tapaamisiin, ja tämä sosiaalityöntekijä on sen verran omistautunut hänen työlleen, että hän ottaa yhteyttä tähän asuntolaan, missä tämä Alberto asuu. Ja tämän asuntolan pitäjä kertoo, että Alberto on lähtenyt takaisin Meksikoon, mutta tämä sosiaalityöntekijä tunsi tämän Alberton sen verran hyvin, että hän tiesi, että tämä Alberto tuskin niin kuin tekisi sellaista, jolloin hän pyytää poliisia tekemään tämmöisen welfare check, eli siis se on vähän sama kuin jos sä teet vaikka elsun tai lasun. Jenkeissä sitä sanotaan, että semmoinen niin kuin perustarkastus, että voisiko he käydä siellä katsomassa, että hän epäili, että olisiko Albertolle tapahtunut jotain, että onko joku siellä asuntolassa vaikka tehnyt hänelle jotain, siellä oli paljon päihderiippuvaisia, entisiä vankeja ja muuta. Poliisit menee sinne. Heitä on vastassa Dorothea Puente. Vanhanainen, pikkunen, valkoiset hiukset, oikein semmoinen herttainen. Hän oli kuulemma hyvin, hyvin ystävällinen ja niin kuin auttamishaluinen. Tämä Dorothea piti tällaista asuntolaa, jonne hän otti vakavasti henkisesti vammaisia ihmisiä esimerkiksi ja mielisairaita ja tällaisia niin sanotusti vaikeita tapauksia, eli just ihmisiä, joilla on sekä päihderiippuvuus että skitsofrenia tai jotain tällaista. Ja sen takia hän oli sosiaalityöntekijöiden suosiossa, koska hän otti näitä vaikeita tapauksia. Poliisit sitten tapaa hänet siinä ja he keskustelee, he tekee siellä talossa sen tsekkauksen ja he toteaa, että täällä ei oo mitään. Mut sitten tapahtuu jotain outoa. Yksi näistä asukkaista myöhemmin ottaa yhteyttä tähän poliisiin, että hän on nähnyt vähän kummallisia asioita siellä. Myös nämä naapurit oli valittaneet pitkään oudosta aktiviteetista, että siellä oltiin siellä pihalla kaivettu jotain. Ja sitten, että sieltä tuli tosi paha haju. Ja tää Dorothea Puente, joka on tämä nainen, joka omisi tämän talon. Niin tämä Dorothea aina sanoi, että siellä on viemärit tukossa, tai että se tulee jostain mädäntyneestä kalasta tai muusta se haju. Mutta nämä asukkaat ei oikein uskoneet sitä. Ja tämä yksi asukas, joka asuu siellä, ottaa yhteyttä poliisiin, että hei, että musta tuntuu, että teidän kannattaisi siltikin vielä tutkia tätä juttua. Tässä ei ole kaikki. He menee tuonne taloon ja taas kerran siellä ei niinku oo mitään siellä sisällä, se vaikuttaa ihan siistille ja tää Dorothea on hyvin auttamishalunen ja hän on niinku hädissään ja silleen, että ei kai mitään niinku vakavaa ole sattunut ja että eihän hän oo niinku jotenkin nyt tässä, että eihän häntä niinku epäillä mistään ja nämä agentit on ihan, että ei, että kaikki on ihan fine ja näin, että he vaan tutkii tämän. He menee sinne pihalle ja he huomaa, että sitä maata on tosiaankin vasta niinku nosteltu ja möyhitty ja he alkaa sitten lapioimaan sitä maata, että löytyisikö sieltä jotakin, että voisiko tämän skitsofreenisen miehen ruumis olla siellä, että olisiko joku tappanut hänet ja laittanut hänet sinne. Tai Dorothea sillä välin kysyy, että voiko hän lähteä käymään hakemaan kupin kahvia siitä vastapäätä olevalta hotellilta. Ja he on, että totta kai, joo. Ja tämä Dorothea eräs näistä agenteista saattelee hänet siihen. Ja tämä Dorothea saa käydä siinä kahvilla sillä välin, kun nämä miehet kaivaa. Ja yhdessä kohtaa hän näkee palan kangasta, ja sitten palasen luuta, ja sitten palasen ihmistä. Ja lopulta sieltä löytyy 7 ihmistä. Nämä poliisit on heti, että
mitä helvettiä, tai ne niinku kaivaa heti, kun se eka ruumis löytyy, niin ne on, että nyt on vakava asia. Että missä se omistaja on, tämän talon omistajalle pitää kertoa. Ja tämä agentti, joka vei hänet sinne kahville, lähtee hakemaan häntä sieltä. Ja Dorothea oli ottanut hatkat. Se ei ollut siellä. Dorothea lähti hatkoille. Miettikääpä niitä agentteja. Ne seisoo siellä, kun niillä on 7 kuoppaa, missä on ruumiit. Ja ne seisoo siellä niiden lapioiden kanssa silleen. Ja sit se yksi FBI-agent tulee takaisin, että ei se mummeli oo siellä. Se on lähtenyt pois. Ja nyt, millainen ihminen oli Dorothea Puente oikeasti? Hänhän ei ollut mikään kiltti tämmöstä vaivaisten kotia pitävä herttainen mummeli, vaan hän oli kovan luokan rikollinen ja sarjamurhaaja. Ja oikeasti täällä kanavalla ehkä niin kuin ihmisistä, joita on käsitelty, niin hänellä on pisin rikosrekisteri. Ja nämä tyypit pääsi sen hatkoille. Se pääsi karkuun. Sillä oli laukku mukana, jossa oli useampi tonni rahaa ja sitten kaikkea arvokasta. Ja se otti saman tien lennon losiin. Ja se pääsi hatkoille. Mutta millainen ihminen on Dorothea ja miten tällaiseen päädyttiin, niin nyt tulee hänen historiikki. Dorothea syntyi 9. tammikuuta 1929. Tämä on mun mielestä tosi kriippiä, kun mä oon syntynyt 8. tammikuuta. Tän Dorothean molemmat vanhemmat oli tosi köyhiä, että he työskenteli puuvilla pellolla. Oli myös kumpikin alkoholisteja. Tän Dorothean molemmat vanhemmat kuoli, kun hän oli 9 ja hän päätyi orpokotiin. Tätä Dorotheaa käytettiin seksuaalisesti hyväksi tosi paljon ja hän alkoi harjoittaa prostituutiota joskus, kun hän oli 16, että hän työskenteli monta vuotta prostituoituna. Tätä Dorothea on myöskin patologinen valehtelija. Ja kaikista näistä patologisista valehtelijoista, mitä meillä on täällä ollut, Dorothea vetää pisimmän korren. Ei Herran Jumala oikeasti, nyt kun me päästään tähän kunnolla. Kun Dorothea oli 16, niin hän menee ekaan kerran naimisiin. Tämä mies oli häntä tosi paljon vanhempi. Hän oli 22. Tämän miehen nimi oli Fred March. Dorothea ja tämä Fred sai 2 lasta, mutta tämä Dorothea ei ikinä halunnut lapsia. Et toinen näistä lapsista annettiin adoptioon ja toinen sitten lähetettiin tämän Dorothean sukulaisille. Tämä Dorothea ei koskaan niin kuin pitänyt lapsia. Tämä Dorothea oli tosiaan patologinen valehtelija. Hän valehteli aivan kaikesta. Hän valehteli, että hän tuntee julkkiksia ja että hän on sieltä ja täältä ja tämä perussetti. Tämä Dorothea on oikein semmoinen niin kuin, aivan niin kuin oppikirjaesimerkki naispuolisesta sarjamurhaajasta ja psykopaatista. 1948 Dorothea ja Fred, hänen aviomies, eroaa, ja se oli ihan vaan siksi, että tämä Dorothea on niin sietämätön ihminen. Ja tämä Dorothea valehteli kaikille, että se Fred olisi kuollut sydänkohtaukseen. Tämä Dorothea alkaa jossain kohtaa pitää bordellia, eli hän ei enää myynyt itseään, vaan hän alkoi myydä muita ihmisiä. Ja koska se on laitonta, niin jossain kohtaa hän jäi siitä kiinni, ja hän sai siitä lyhyen vankeustuomion. Hän istui 3 kuukautta tuosta bordellin pitämisestä. 90 päivää. Sitten kun Dorothea pääsee tuolta vankilasta, niin hän haluaa sairaanhoitajaksi. Tämäkin on mun mielestä mielenkiintoinen ilmiö, että aika monesti nämä naispuoliset sarjamurhaajat, sehän on ihan semmoinen sarjakin kuin Nurses Who Kill, ja siis Suomessakin on tämä myrkkyhoitaja Aino Nykop, että he haluaa sairaanhoitajiksi. Se on ehkä joku auktoriteettiasema sitten heidän silmissä, ja etenkin tohon aikaan se on ollut ehkä sellainen selkeä vaihtoehto jotenkin naiselle. Me eletään niin kuin 40-50-lukua tässä, niin se on ollut, että no, toi on semmoinen ammatti, mitä mä voin tehdä. Joten Dorothea haluaa sairaanhoitajaksi, ja hän alkaa työskennellä sairaanhoitajana. Tällä Dorothealla on ollut tosi monta aviomiestä. Hän oli yhdessä vaiheessa naimisissa sellaisen ruotsalaisen miehen kanssa kuin Axel Johansson. Tämä oli aika ikäsuhde, mutta he eros. Sen jälkeen hän meni naimisiin miehen kanssa nimeltä Robert Puente, josta hän on sitten, tämä nimi on jäänyt hänelle. Hänen kanssaan hän oli yhdessä vain 2 vuotta. Dorothea oli oikea petoskone. Se oli kone petosten teossa. Se teki paljon sitä, että se väärensi henkilöpapereita, väärensi shekkejä. Se teki sitä, että se pokasi miehiä baarista ja sitten käytti niiden rahoja, väärensi allekirjoituksia ja papereita ja näin. Ja nosti niiden tililtä rahaa ja tämmöistä perusjäynää. Hänet tuomittiin sitten aika pian yhteensä 34
eri petoksesta. Ja hän oli tässä kohtaa vielä aika nuori nainen. Ja hän sai 2,5 vuotta vankilaa. Kun Dorothea pääsee vankilasta, niin hän ostaa tuon talon. Ja hän alkaa pitää tätä asuntolaa. Eli talo oli sellainen, että siellä oli niinku alakerrassa tavallaan sellainen niinku isompi alue, että useampia huoneita, mihin hän myöhemmin teki sen sairaalan. Ja sitten siellä oli semmoinen pienempi niinku asunto sillä ylhäällä. Ja hän alkoi alun perin vuokrata tätä asuntoa. Ja hän vuokrasi sitä hänen tutuille ja ystäville. 1982 hän vuokraa ton kattohuoneiston tällaiselle ystävälle kuin Ruth Monroe. Melko pian tämä Ruth kuolee. Tämä Dorothea kertoo sitten, kun ambulanssi tulee ja poliisit, että tämä Ruth oli ollut hyvin masentunut. Tämä Ruth oli kuollut parasetamolin ja kodeiinin yliannostukseen. Ton jälkeen, kun tämä Dorothean ystävä oli tehnyt itsemurhan, niin Dorothea pöllii kaikki sen korot ja rahat. Tämä Dorothea siis meinas päässä tuosta pälkähästä, että se kirjattiin itsemurhaksi. Mutta sitten tämmönen mies kuin Malcolm McKenzie, 74-vuotias, niin alkaa syyttää myös siitä, että Dorothea olisi yrittänyt myrkyttää hänet. Ja sitten tämä Dorothea tuomitaan taas. Tuomitaan sitten 1982 viideksi vuodeksi vankeuteen 3 varkaudesta ja tästä huumaamisesta. Vankilassa hän tapaa miehen nimeltä Everson Gilmout, joka oli 77. On olemassa ihan siis semmosia deittipalveluita, missä sä voit hakea seuraa vankilasta. Niin he tapas tämmösen kautta. Eikä siinä mitään pahaa, paitsi no kohta huomaatte, että kyllä siellä vähän on. Tämä Puente vapautui sitten vuonna 1985. Hän tosi monesti pääsi niin kuin aikaisemmin noilta vankilareissuilta, kun tämä olisi pitänyt. Nytkin hän istui vaan 3 vuotta, vaikka hän sai 5. Siihen on vaikuttanut hänen ulkonäkö ja olemus. Hän ihan tietoisesti teki esim. Itsestään vanhemman näköistä ja sellaista niin kuin herttaisemman näköistä. Hän kuulemma käyttäytyi myös tosi hyvin, ja sitten kun hän oli patologinen valehtelija, niin ihmiset tykkäsivät hänestä. Että hän osasi tavallaan sanoa ihmisille, mitä he haluaa kuulla. Ja hän oli kuulemma näiden poliisienkin mielestä oikein semmoinen yliystävällinen ja ylimiellyttävä. Sitten kun hän pääsee tuolta vankilasta, niin he menee tämän Everson Gilmoutin kanssa naimisiin. Marraskuussa 1985 tämä Puente palkkaa tällaisen miehen kuin Ismael Flores. Hän palkkaa tämän miehen vähän niin kuin sellaiseksi remonttimieheksi tuonne hänen hoitolaansa. Hän siis jatkoi tätä hoitolatoimintaa, kun hän pääsi sieltä vankilasta. Se ei siihen aikaan oikeastaan ollut vielä semmoinen kunnollinen hoitola, että hän oli vuokrannut sitä vasta parille ihmiselle, mutta hän aloitti sen hoitolatoiminnan kunnolla, kun hän pääsi tuolta viimeiseltä tuomiolta. Ja Puente tosiaan testaa tämän miehen, asentaa puupaneeleita tonne taloon. Ja tämä oli mun mielestä läppä. Yhtenä päivänä tämä Dorothea pyytää tuota Ismaelia, että hei, et voisit sä rakentaa semmoisen puulaatikon, jonka mitat on 1,8 metriä kertaa 0,9 metriä kertaa 0,6 metriä. Mä tarvitsen sitä laatikkoa kirjoille ja kaikenlaisille esineille. Niin olisiko mahdollista? Ja sitten tää tekee sen, tää Ismail. Tää on niin hullua ihan oikeasti, että miten tää nainen ei ole jäänyt kiinni ja miten kukaan ei oo edes epäillyt mitään. Tää Dorothea antaa tälle Ismailille auton ja sanoo, että käy puottaa se tonne järveen. Puente kertoo, että siellä on vaan jotakin roskaa, että heitä se vaan järveen. Ja tää Ismail ei ajattele sitä, koska tää Dorothea on vanha harmaahapsinen nainen, ei kukaan osannut olettaa mitään. Mut siellä laatikossa oli sen miehen ruumis. Everson Gilmoutin ruumis. Ja poliisit löytää sen, yksi kalastaja sitten kalastaa eräänä päivänä ja sillä tarttuu se ongenkoukkuun. Ja se ilmoittaa sitä poliiseille, mutta se ruumis oli niin pahasti hajonnut, että ne ei pystynyt tunnistamaan sitä moneen vuoteen. Mutta se Dorothea, niin se nosti tämän Eversonin eläkettä vielä monta vuotta. Toi Puente alkaa sitten kunnolla piettää tota asuntolaa, että hän ottaa sinne nimenomaan. Hän oli suosittu näiden sosiaalityöntekijöiden keskuudessa just siksi, että kun hän otti sinne kaikki ne vaivaisimmat ihmiset, hän on tehnyt sen ihan selkeästi tietoisesti siksi, että nämä ihmiset ei ole ihan, tiedättekö, niin kuin kartalla, että heitä on helppo huijata. Se mitä tämä Puente teki oli se, että hän, kun näille ihmisille, tietenkin, että kun hän oli asuntolan johtajatar, niin sosiaali
työntekijät antoi hänelle näiden ihmisten paperit ja hän sai ne tiedot sieltä, kaikki sotut yms. Hän myös varasti näiden ihmisten postia, että hän saattoi antaa vain osan siitä postista. Ja kun näille ihmisille annettiin jotain sosiaalietuuksia, niin hän antoi vain osan siitä niille. Tämä on ollut niin sniikki tämä muija. Ja koska nämä ihmiset oli vakavasti vaikka dementoituneita, skitsofreenista, tosi pahasti alkoholisoituneita, niin he ei tajunnut sitä. Jotkut tajus ja jotkut valitti siitä. Ja arvatkaa mitä niille kävi. Ne joutui sinne takapihalle. Sitä miten toi Dorothea tappoi nämä uhrit oli se, että hän osi perus naispuolisille sarjamurhaajille. Hän antoi toi niinku illalla vaikka jotain mehua tai juomaa, tarjosi juomaa, missä oli lääkekoktaili. Nämä tapettiin nämä uhrit, kuopattiin sinne. Hän pestasi sellaisen kodittoman alkoholistin kuoppaamaan noin ruumiit sinne. Sian sitten jossain kohtaa tämä naapurusto oli alkanut valittaa sitä hajusta ja tämä skitsofreenian sairastava mies katoaa ja ainoastaan koska tämä yksi sosiaalityöntekijä oli niin kuin, että hän ei uskonut sitä selitystä, niin nämä poliisit melkein jopa sattumalta saa tämän Dorothean kiinni. Kun tämä Dorothea lähti sinne Losiin, palataanpas nyt takas alkuun, niin hän on siellä pari päivää ja hän aloittaa uudelleen sen, mitä hän on aina tehnyt. Eli hän etsii jonkun rikkaan miehen. Ja hän alkaa niinko käydä sitä manipulaatiojuttua. Ja kävi ihan käsittämätön säkä. Nimittäin tämä mies kattoi telkkaria. Ja siellä oli etsintäkuulutus Dorotheasta. Ja hän tunnistaa tämän heti. Ja Dorothea saadaan vihdoin kiinni. Sillä oikeudessa Dorothea ei ikinä tunnustanut. Hän aina sanoi, että mä en ole tappanut ketään, että mä myönnän sen, että mä väärensin niitä shekkejä ja vein näiden ihmisten rahoja tai postia, mutta mä en ole tappanut ketään. Vielä siinäkin kohtaa, kun tuomari julisti hänelle elinkautisen ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen, niin Dorothea sanoi ihan ääneen, että minä en ole tappanut ketään. Toi on mun mielestä jotenkin pelottavaa. Että hän eli sellaisessa valheessa jotenkin. Tai että hän oli niin paatunut manipuloija, että hän usko varmaan jopa itsekin omia valheitaan. Dorothean epäillään tappaneen 9 ihmistä. Hänet tuomittiin 3 murhasta. Sillä pihalla oli tosiaan 7 haudattuna. Ja tätä Dorotheaa niin kuin hänen epäillään, mutta hän on yhteensä tappanut 9 ihmistä. Ja hän vaan aina pääsi siitä, niin kuin, se miksi tämä tarina on niin erikoinen on just se, että se tuomarikin kommentoi siinä oikeudenkäynnissä kuulema. En ole katsonut sitä oikeudenkäyntiä, mutta se aloitti sen sillä, sen oikeudenkäynnin, että älkää antako ulkonäön hämätä. Mulla oikein niin kuin nousee hiukset pystyyn, kun mä sanon, että toi on niin creepy. Aivan sairaan creepy. Mutta se, miksi hänestä varmaan tuli tommonen, oli se, kun miettii hänen lapsuutta, että miten susta oikeastaan voisi tulla mitään muuta. Että jos sä oot 9-vuotiaana jo orpo, ja sä opit tavallaan hommaamaan rahaa ja selviytymään vaan sillä, että sä selviydyt ensin myymällä itseäsi ja sitten näin, myymällä muita, sitten viemällä muiden rahat ja sitten lopulta niin tappamalla ne ihmiset, jos pelkää jäävänsä. Tässäkin näkyy tällainen, että sillä koko aika vähän niin paheni toi. Mutta tää on tämmönen tarina, tosi erikoinen. Oikein tämmönen klassikko nais-sarjamurhaaja saa ehdottaa niitä juttuja.